Solid Base, jota haastattelin aikaisemmin tänä iltana tuossa rantakivikolla silloin, kun oli vielä vähän lämpöisempää ja valosampaakin. Nyt alkaa pikkasen sillain kolottaa ja vähän viima käymään tuossa meren puolelta, mutta kyllä täällä tietysti hyvin tarkenee, meininki on sen verran hyvä ja ihmisiä on paljon paikalla. Jyrki Jyrä Sämäläinen, sä oot yksi tämän festivaalin juontajista ja et ole paikalla sinäkään täällä ensimmäistä kertaa. Sä oot nähnyt tämän festarin jo monen vuoden ajan. Joo, mä oon nähnyt tämän kasvun semmoista pienestä festarista, en nyt mistään vaihtoehtofestari. Tavallaan tämä voi sanoa lainausmielessä vaihtoehtofestaris, koska tämä dance-osasto alkoi täältä, että otettiin dance-bändejä paljon. Ja tämä on, niin on 8. vuosi ja musta on ollut kiva nähdä, missä on kasvanut tällaiseksi. Ja tämä on Eurooppaa, tätä päivää Europoppia ja tässä ollaan ja hyvä näin. Aivan, sut tunnetaan myöskin Suosikkilehden päätoimittajana monen vuoden ajalta. Itsekin olen lukenut sitä aikanaan. En nyt enää ole kuullut tilaajakuntaan, mutta kyllä selailen, kun eteen sattuu lehti. Mitä sä itse luulet, että mikä se Suosikin taika on, että se vuodesta toiseen niin tavoittaa juuri sen kohderyhmänsä, kyllä ketä sillä haetaankin? No mä luulen, että se on loppuun aika yksinkertainen siinä, että se pyrkii, se on semmoinen niin sisäänpäin lämpiävä, mikä mä sanon, journalistinen hienostelu, mikä toimittajat tekee toisilleen, vaan siinä toimitaan yleisön ehdolla, lukijoiden ehdolla. Eli tarjotaan sitä, mitä yleisöt haluaa, sitä, mikä on suosittua, ketkä on suosikeista. Niistä on hyviä kuvia, juttuja ja myös on kovatasoisia, että se on siinä. Eli tämä kuulostaa ehkä vähän populistiselta, mutta se on se, että se on lukijoiden, se on mukainen lehti, että siitä se lähtee. No täällä Rantarokissa nyt kuitenkin ollaan, niin voisin kysyä, sä oot nähnyt festareita paljon maailmalla muutenkin, niin miten sä vertaisit tätä johonkin muihin tämmöisiin, sanotaan nyt vaikka tanssiosastofestareihin tai festareihin yleensä, niin kuinka suomalainen yleisö ja muuten tämä tapahtuma toimii? No mä en ole tämmöisiä festareja ollut, mä näin toki konsertteja paljon, että mä näin nyt viimeksi Michael Jacksonin Euroopan kiertueen avauksen ja muuta, ja mä oon nähnyt hirveän paljon konsertteja, erilaisia klubijuttuja ja muuta, mutta mä otan Rantarokin järjestelyt ja tämä systeemi, niin kyllä se kestää vertailu niin kuin minkä muuntaansa kanssa, että mä uskon, että Suomessa on opittu tämä kansainvälinen tyyli järjestää näitä, ja mitä mä oon kuullut palautetta, niin myös ulkomaiset on samaa mieltä. Sanoit Michael Jacksonin konsertin, näet se sama juttu on tullut Suomeen nyt elokuussa, kaksi Olympiastadion konserttia, liput on myynyt aika hyvin. Kerro vähän siitä Michael Jackson happeningistä, minkälaista se oli? No musta on aika uskomaton, että on Michael Jacksonista mitä mieltä tahansa, niin se on loistava esiintyjä ja se show on aivan mielettömän hyvä, että kyllä mä sanon, että ne, jotka näkee sen konsin, ei pety, että kyllä niin kuin Michael Jackson on edelleenkin king of pop ja king of hype, että musta niin kuin omassa lajissaan se on ajatonten kaveri, ja se, mitä mieltä ollaan sitä yksityiselämässä, on toinen juttu, mutta artistina ja esiintyjänä, niin se on huippu. Äsken näytettiin ennen Heathhunterin esitystä, mitä näitte tekin siellä TV-välityksellä parin biisin verran, niin nähtiin todellakin leffa Spinal Tap, hei me rokataan. Se on aika legendaarinen semmoinen suurin piirtein kaikki mahdolliset rock-kliseet sisältävä leffa, ja siinä nyt voi sitten, niin kuin huomasitte, niin tapahtua bändille mitä tahansa, ei välttämättä niitä kaikista skarpeimpia tyyppejä sen bändin jäsenet. Sullakin on varmaan vuosien varrella, tai mä tiedän, että vuosien varrella tarttunut vaikka minkälaista tarinaa tuolta rock-rintamalta haaviin. Tuleeko nyt mieleen mitään semmoista legendaarista hauskaa juttua, minkä nyt ehkä katsojat haluaisi kuulla? No mä en tiedä, ne juttuja on varmaan aika paljon, mutta jossain vaiheessa noita bändiä kierrätettiin paljon, että joku bändi teki jopa 7-8 keikkaa juhannuksena, ja sitten kun ne ehti viimeiseen paikkaan, niin sanotaan, että kello oli jo 8 aamulla, se vaan lehmätä, kun ammui jossain haassa tanssilavan vieressä, että silloin oli tämä kierrätysmuoto, mutta nykyään on se, että ne pysyy suunnilleen yhden illan yhdessä paikkaa, koska kamat on niin kuin suurentunut. Mutta TV-tähti Ryan O'Neill, niin se oli kerran Suomessa, ja elokuva tähti myöhemmin, mitä se on nykyään, niin se työnnettiin saunaan ja sillä oli vaihtovaatteita mukana ja se vetty siellä ja se tuli ihan läpimäräksi. Ja saunan perällä istui Eino Grön ja manageri Suojanen huusi vaan, että best singer in Finland tango Eino Grön ja mies parka yrittää vettyneissä vaatteessaan ulos sieltä ja sanoi, että I never come this country, no, Ryan O'Neill eikä ole tullut. Täällä on vähän paikalla olevilla artisteilla vielä parempi vaikutelma Suomesta sikäli, että kovasti ovat ylistäneet suomalaista festarikansaa ja tapahtumaa, että ovat erittäin tyytyväisiä täkäläisiin järjestelyihin ja kaikkeen, mitä täällä yleensäkin tapahtuu. Mitäs Jyrki Hämäläisen omat juhannukset, onko ne mennyt yleensä tämmöisissä puoliksi työmerkeissä erilaisissa tapahtumissa vai onko jotain hyviä juhannusmuistoja? No kyllä hyviä on varmaan nämäkin, mutta... No kyllä mä oon nyt juhannuksena liikenteessä, mä en muista kuinka kauan, mä oon ollut aina jossain juhannustapahtumissa mukana tällainen, että jos laitaisi yhtäkkiä kokon ääreen istuun, niin mä luulen, että mulla olisi persona vaihtunut toiseksi. Hei, loppuun kysyttävä ennen kuin sä met juontaan Captain Jackia sisään, niin tämän Captain Jack on ihan kohta lavana livenä myöskin teille. Mutta sä näet mulla tänään pallon Madlin Italian jalkapallopaidan päällä. Haluatko ostaa? Kuule, onko se myytävänä? No itse asiassa ei olisi myytävänä, mä oon niin ylpeä siitä, mutta mä huomasin, että sä olit ihan kiinnostunut tästä jalkapallostakin kuitenkin. Olen. Mä oon jalkapallofani ja mun henkilökohtainen suosikin pari vuotta, kun oli Roberto Baccio.
ehdottomasti, mutta Italian maajoukkue pelaa musta sellaista jalkapalloa, josta mä tykkään kyllä, että täytyy sanoa. Mutta se yksi juttu, minkä mä voin ostaa sun paitaa, on sen, että se voi olla mulle vähän liian pieni. Tämän verran oli pakko ottaa urheilua mukaan, koska mä tiesin, että Jyrkikin on Italian jalkapallofani ja en voinut nyt sit olla makeilematta sillä paidalla. Mutta kiitos Jyrki, me hoitamaan Captain Jack lavalle, tee se hyvin, siellä on jengi todellakin sitä odottamassa ja kaikki on aika hyvällä juhlafiiliksellä. Ja me jatketaan.